käynyt ratsastaa Islannin poneilla tunturissa? Käynyt ratsastaa Islannin poneilla tunturissa. Anette, No? ootko käynyt koskaan ratsastaa Islannin poneilla tunturissa? En oo käynyt ratsastaa tunturissa Islannin poroilla. Eiku poneilla. Anette, No? ootko käynyt koskaan ratsastaa Islannin hevosilla tunturissa? En oo käynyt koskaan ratsastaa Islannin hevosilla tunturissa. En mäkään. En mäkään. Mennäänkö? Mennään! Me päätettiin sitten lähteä toteuttaa unelmaa. Ollaan Ylläksellä. Ja molemmilla löytyy ratsastuskokemusta jonkin verran, mutta kumpikaan ei ole ikinä ratsastanut Lapissa tai tunturissa. Niin, tai maastossa. Mulla sekin on jäänyt niinku Oikeesti? kokematta. Joo, ei. Ai, Mä vaan siisti. pelkästään kato maneesissa kokeilla. Oikeesti? Sä oot ollut no high class. Niin. Eikö mä näytäkin siltä? Näytä. Mutta siis Lapissa ja tunturissa niin siis lähdettiin toteuttaa sitä unelmaa. Mikä tää oli nimi? Ylläksen vaellus. Täällä on issikoita 10 kappaletta. Tultiin tänne ja ihan ensimmäisenä alkoi niin ihan semmonen kevyt episodi. Kaksi. Annaks mä kukkasin sun tytärä? Homman nimihan on se, että mun ratsastuskammat on hankittu ennen ensimmäistä maailmansotaa. Ja mun potta ei kelvannut. Tämä ei täytä minun vakuutusehtoja, niin sattuu jotakin. Se ei ole CE-merkitty. Siinä oli antiikin-aikainen kypärä. Mä en saa käyttää tätä. Mä kyllä tykkään sit mun kypärästä enemmän. Se on hieno. Se on niin tyylikäs. Niin on. Se on niin tyylikäs. Samettinen. Joo, sit me lähdettiin Virpi yllätyshevosista. Virpi lähti meille oppaaksi tonne maastoon ja se oli, siellä me mentiin niinku, eikö se ole kävelyä? Käyntiä, niin. Tuolla joella ne ei oo sit ihan autovaatteja. Okei. Ja sit me päästiin joelle. Sitten oli joen ylitys. Sitten oli joen ylitys ja se on semmonen, että Virpi sanoi jo ennakkoon, että älkää kattako sinne jokeen, että voi tulla paha olo ja sitten se hämää kun se liikkuu. Katoitko? Kato mä kun mä olin yhdessä kohtaa, kun se jäät jumiin siihen, niin sit mä olin silleen, mikä täällä on? Tänne ei saanut katsoa. Mut se oli just semmonen niin Niin punainen oli. nappi, älä paina tätä, niin oli silleen Niin oli. oli katsoa, että paha olo tulee. Anette, me saatiin ohjauta tohon joen ylitykseen. Mitä kuulostaa? Sounds like a plan, hei. Katse eteen, mä niinku pillaroin, niin se ei tujuteta siihen niinku metrin päähän hyvin. Mä annoin siinä kohtaa vapaat ohjat sille hevoselle, että mä luotin siihen, että kyllä se, niinku, se vie meidät tästä läpi, että mun on turha rupea kertoa sille, että mitä se tekee. No Lysi ei sitten ollut ihan. Ei. Lysi veti ihan täysin käkkärin päälle. Ja niin ei liikahtanutkaan. Sitä ei napostanut ensinnäkin se vesi. Aamu 10 kylmä joki ja sitten meillä lensi kopteri siinä päällä, kuvattiin, niin se vierasti sitä jotenkin, niin siis täysin hanat kiinni. Ihan semmonen, että tää ei liiku tästä mihinkään. Virpi antoi mulle itse asiassa vielä sitten risun pätkän siinä. Niin oli. Millä mä sitten pipidipipidipipom taikasalla. Sillä me päästiin sitten. Niin, sille me päästiin ja sit päästiin jo yli. Se oli ihan makea. Sitten me tultiin tää on niin kaunis. Niin on. Sitten se on kiva, kun me siis äsken tultiin just väkkiin, niin Virpi pesi noi meidän hepat, niin nyt ne, kato, siis niin hirveä bondaus meillä kävi, että ne tuli kato tähän meidän viereen. Me ollaan jengissä. Niin, ne on meidän jengissä. Tuolla on, Dulle on tuolla vähän kauempana. Ja tossa on Lysi nyt. Tossa on Lysi. Niin. Sitten tässä on joku... Mikä sun nimi on? Ei se kerro. Korvat luimus. Ehkä se dikkaili, mutta Lysillä oli korvat luimus silloin, ennen kuin päästiin sit sinne supermakeeseen paikkaan. Siellä oli niin semmonen koski ja semmonen putous. Mikä se nyt paikan nimi on? Kuerjoki. Joo, vitsi se oli hienoa. Oli. Siis se oli todella kaunis, me pysähdyttiin siihen. Me hypättiin Lattiksen kanssa pois hevosten selästä ja tultiin tämmöiseen ihan superkauniiseen paikkaan. Niin on tullut vesiputous. Joo, ihan mieletön. Niin on. Tuolta tulee koski ja sit se putoaa. Mennään katsomaan. Joo. Ihan niin ei pelata yhtään.
juttu, mikä me huomattiin erityisen paljon siinä. Me huomattiin se jo eilen. Meillä oli kuvaussessio. Tässä todistusaineistoa. Se huomattiin jo, kun me oltiin lähdössä ratsastaa. Ja sit viimeistään siinä, että Anettehan mua päätä lyhyempi. Siis tämähän on tieteellisesti todistettu, että mulla on ihan saman mittaisia, mutta miksi musta aina tehdään tää skäbäri, tää lyhyt tähän? Kun me lähdettiin ratsastaan, niin Virpi sanoi heti kättelystä, että ja Kristiina, sä saat tästä tän lysin ja Anette, kun sä oot vähän lyhyempi, niin sulle tulee toi toinen semmonen. Jos oikein tarkkaan katsoo, niin mä varmistan. Kristiina kulkee siis koko aika varpaillaan. Jos mulla ei korkea, niin mä kävelen silti silleen. Sun pitää saada olla jossain mua parempi. Ja se on pituus, feikki pituus. Sitten tuli töltti. Miltä se tuntuu? Siis se oli aika makea. Se oli semmonen, että mä sain pari kertaa mä sain sen fiiliksen, että, se ei niinku, että mä olisin voinut pitää sen niinku olutmukin tossa, että ei olisi läikkynyt. Mut kyllä se sit niinku 95%, no, se oli semmoista, että mä en tiedä mihin päin tää tästä kimpoo. Mutta siis tosi kiva. Joo. Mikä töltti olikaan? Töltti oli, se oikein nimi on Höltti. Töltti, eli silloin hevosella on yksi kavio koko aika niin kuin maassa. Ja sitten se menee, se vähän niin kuin käynti, mutta kovempi. Ei kuulemma heiluta niin kuin eteenpäin, mutta saattaa heittää vähän sivulle päin. Anette, mikä kavio on koko ajan maassa? Mikä se on noista 4? No se kato vaihtuu. Se menee kato tilanteen mukaan. Sitten sä kokeilit ihan laukkaa. Joo, Tai no kokeilit, sehän nyt ei ole sulle mikään. se on niinku mun mielestä kaikista niistä makein, kun Niin. se on niin vapauttava Semmoinen se tunne. smoothi. Joo, se keinot ja sit siinä niinku, mä hymyilen aina kun mä laukkaan, se on tiiäksä semmonen niinku, se on niin vapauden tunne. Joo. Se on ihana. Niin on. Mut kyllä tos huomaan sen, että siellä on niinku voimaa jalkojen välissä, kun oot tuossa hevosen selässä. Että onhan ne niinku, ne on eläimiä, mutta jotenkin musta tuntuu, että mä saan nyt niinku eli-ikäisen ystävän Dullesta. Että mä voin aina tulla tänne ratsastamaan. Mut tiedätkö mitä? Siis mulla oli ihan sika kiva, mutta kun oltiin tuolla maastossa, niin mä katsoin koko ajan kaikki, että tosta olisi sikamakea vetää mopolla Niin ja sä tuolta sanoit, ja joo. sit tuolta mennä. Mutta nyt kun sulla on ollut niinku supertauko ratsastamisesta, niin jäikö yhtään kipinä? Jäi. Siis todellakin. Ja nimenomaan siihen, että sit kun päästiin sitä tölttiä vetää niin kuin vähän enemmän vauhdikkaampaa, niin siinä niinku, että onhan toi, niinku, toi käynti, niin se on sit käynti. Et sit sitä mennään niinku hitaasti. Sit käy. Niin. Että kyllä se niinku vauhti veressä, että heti kun tulee vähän, niin tulee sellainen just sellainen hyvä hymy. Joo. Ja sit siinä on se ero, kun se on elävä, kun Niin. tavallisesti meillä on motorisoitu tai sun moottorilla jaloilla poljettu, niin se on siisti, kun se on oikea tyyppi. Niin on on. tää siisti. No, mut tiedätkö mikä on makeeta? No. Voin jotain kelannut, että se olisi sit joskus kiva tehdä. Niin sit kun sä pystyt niinku vetää Niin sen oli. yli, ei sillä etteikö palaisi takas, vaan silleen Niin on, nyt se on niinku check. Eka tämmönen haave toteutettu ja näitä tulee lisää. Ja me otetaan mielellään myös sulta sun haave, minkä sä haluaisit tehdä, niin lähdetään yhdessä toteuttaa. Ei muuta kun skrivaat tähän alle, niin mehän luetaan ne ja katsotaan, että onko se jos et sä halua päästä stratosfääristä, niin sit melkein kaikki muut me voidaan toteuttaa. Muista tilata koko kanava keskiviikkoisen aina uusi jakso. Huomasin, että noilla on tämmönen kahvakuulla. Noin hevoset treenaa kahvakuulla. Niillä on myös twisti ja hyppynaru tuolla.